Seinäjoen yrittäjien Vahva yrittäjyys -videosarjassa haastatellaan yhdistyksen pääyhteistyökumppaneita ja tuodaan esille napakassa muodossa erilaisia inspiraatioita ja ideoita yrittämiseen. Tervetuloa mukaan! Moi ja tervetuloa kuuntelemaan Seinäjoen yrittäjien Vahva yrittäjyys -videosarjaa. Meillä on täällä tänään Ilkan asiakkuusjohtaja Anna-Elina Grön-Pitkäkoski ja aiheena meillä on yrityksen brändi ja sen merkitys markkinoinnissa. Tervetuloa studioon, Anna-Elina. Kiitos paljon ja kiitos kutsusta. Ilkka on tässä viime vuosien aikana muuttunut paljon esimerkiksi näiden yritysostojen kautta. Te tarjoatte laajasti palveluita muun muassa markkinointiin, sisällöntuotantoon ja digitaaliseen maailmaan. Ja myös graafinen suunnittelu ja brändäys on teille tuttua. Brändi on paljon muutakin kuin pelkkä logo tai visuaalinen viestintä. Brändillä tarkoitetaan yritykseen liitettävää mielikuvaa, joka on imagon ja maineen summa. No, jos mä haluan lähteä uudistamaan yritykseni brändiä, niin mistä mun kannattaa lähteä liikkeelle? Ensin kommentoin vähän tähän, kun sanoit, että me Ilkkana ollaan muututtu paljon viime vuosina, niin tämä pitää paikkansa. Ja myös itse asiassa meidän brändi on uudistunut, että nyt tässä keväällä vietetäänkin Ilkan 1-vuotissynttäreitä. Että Ilkka on brändi, millä me nykyään sitten kohdataan näitä meidän yritysasiakkaita. Ja Ilkka on semmoinen sateenvarjo, joka kokoaa kaikki muut yhtiöt alleen, mitä me ollaan yritysostojen kautta hankittu. Mutta mitä tulee tuohon brändin rakentamiseen, niin sehän on ihan äärettömän tärkeää, että se, että sinulla on vahva brändi, se auttaa siinä, että sä oot tunnetumpi ja saat sitä kautta paljon helpommin kauppaa kuin silloin, että brändisi ei ole tunnettu. Ja brändin rakentamisessa hyvin sanoitkin, että se on paljon muutakin kuin se visuaalinen ilme, että helposti lähdetäänkin sillä kulmalla, että se logo tai värimaailma tai tone of voice, se miten puhutaan, että tämä on nyt sitä brändiä. Se on osa brändiä toki, mutta siinä ei ole se kaikki. Ja jos mä mietin, että miten lähtisin itse uudistamaan brändiä, niin ensin keskittyisin brändi-identiteettiin, eli kaikkeen siihen, että mikä on brand purpose, mikä on meidän olemassaolon tarkoitus, miksi tämä brändi on olemassa, minkä takia on tärkeää, että me olemme tässä nyt. Ja sitten se, että millainen me ollaan, millaisia attribuutteja liittyy siihen meidän brändiin ja sitten se, että miten me näytään, miten me viestitään, miten me puhutaan. Eli tämä kolmas osio on sitä semmoista ulkonäköön liittyvää visuaalista tekemistä, mutta siinä on tosiaan niin paljon muutakin, niin ensin kirkastaisin sen brändi-identiteetin ja sen jälkeen sitten siirtyisin eteenpäin siihen viestinnälliseen tekemiseen vasta. Teillä on Ilkassa kokemusta isonkin brändin uudistamisesta. Millaisia haasteita tähän brändin uudistamiseen liittyy ja minkälaisia voi tulla esille siinä? No yksi on just tämä, että vedetään mutkia suoraksi. Siirrytään heti siihen, että nyt muutetaan logoa, muutetaan värejä. Ja siinäkään ei ole mitään väärää, jos päätetään tällä kulmalla edetä, mutta se ei ole silloin brändiuudistus, vaan se on enemmän vaikka logon uudistus tai visuaalisen tekemisen uudistamista. Että brändin uudistamiseen liittyy niin paljon enemmän. Ja sitten se, että jos sitä kohderyhmää ei yhtään mietitä, niin se on myös semmoinen toinen tosi iso haaste, mikä voi tulla vastaan, koska kuitenkaan se brändi ei synny tyhjiössä, vaan se syntyy yhdessä jokaisessa niissä kohtaamispisteistä, missä asiakas, kuluttaja, mikä se oma kohderyhmä onkaan, mistä hän kohtaa brändin. Ja jos sitä kohderyhmää ja sitä brändin ja kohderyhmän yhteenliittymää ei yhtään pohdita, niin se on toinen semmoinen iso ongelma, että siinä brändi-identiteetissäkin tosi tärkeää on se oman kohderyhmän tuntemus, ja se pitää ottaa huomioon, että nämä kaksi puolta ehkä nostaisin tuohon sun kysymykseen kärkisijoille. No, mitäs hyötyjä oman brändin rakentaminen tai kirkastaminen voi tuoda esimerkiksi pienelle yrittäjälle? No ihan jokainen, riippumatta siitä, minkä kokoinen yritys on kyseessä, niin se on ihan ensisijaisen tärkeää, että ne kaikista tunnetuimmat brändit, niin heille tulee, puhutaan myynnistä, tästä inboundista, heille tulee kauppaa tai mitä se ikinä onkaan. Voihan olla brändejä, joilla ei ole mitään liiketaloudellisia päämääriä, vaan se voi olla jotakin tiedottamiseen liittyvää tai olla julkinen organisaatio, että kauppa ei välttämättä ole kaikille se, mitä tarvitaan ja tahdotaan ja tavoitellaan, mutta että saadaan niitä reaktioita siinä kuluttajakunnasta, mitä halutaan, niin sitä tulee ilman minkälaisia markkinointitoimenpiteitä tai niin sanottuja myynnillisiä kohtaamisia, kun brändi on mahdollisimman vahva.
kun brändi on tunnettu, markkinointiin ei tarvitse panostaa niin paljon. Word of mouth, eli tämä tämmöinen suusta suuhun kommunikaatio leviää tuolla, että jaetaan hyviä kokemuksia. Sitten se, jos mietitään, että nykypäivänä mehän emme enää elä niukkuudesta, että ekaa kertaa oikeastaan koskaan meidän kysyntä on paljon pienempää kuin mitä tarjonta. Eli tarjonnasta on sitä on jopa liikaa, ja jos halutaan erottautua, niin se vahva brändi auttaa siinä tosi paljon, että se on tosi iso kilpailutekijä ja saa kääntymään sitten ne omat potentiaaliset asiakkaat juuri sinun pariin, että sitä ei voi missään nimessä väheksyä. Nyt seuraavaksi, Anna-Elina, mä luettelen sinulle 3 sanaa, ja saat niihin vastata sillä mieleyhtymällä, mikä sanasta tulee ensimmäisenä mieleen. Selvä. Ja voit vastata spontaanisti ja lyhyesti. Joo. Ilme. Iloinen. Kumppani. Minä. Avaruus. Loppumaton. Kiitos, Anna-Elina, mielenkiintoisesta keskustelusta. Kiitos.